Moi vaan kaikille! Hilkka täällä! Haluaisin ihan ensimmäisenä sanoa kiitos kaikille teille aivan mielettömille tsemppareille, jotka olette lähettänyt mulle niin ihania kannustusviestejä ja olette lähtenyt mun mukaan tälle aivan mielettömälle elämää mullistavalle matkalle. Mä oon niin häkeltynyt kaikesta tästä huomiosta ja rakkaudesta, mitä mä oon saanut nyt viime päivinä, että ihan sanattomaksi vetää, että ikuisesti kiitollinen. Ja moni teistä on kysellyt sitä, että koska on lähdössä Venäjälle kisoihin, niin voin kertoa teille sen, että ihan vielä tarkkaa päivämäärää ei ole tiedossa, mutta mulla on koko ajan puhelin tässä korvan juurella ja olen valmiina vastaamaan siihen kuin haukka, että kun se puhelu tulee, niin on valmis, että ihan minä hetkenä hyvänsä saattaa tää puhelin soida ja en öisinkään oikeastaan nuku ollenkaan, koska en halua missata sitten tätä tilaisuutta. Ja sitten jotkut teistä on myös miettinyt sitä, että olisiko nämä kisat jo ennalta järjestettyjä, niin teille haluan lähettää sellaisia terveisiä, että se mitä suurin osa suomalaisista ei vielä tiedäkään minusta on se, että mä olen erittäin periksi antamaton persoona. Esimerkiksi viime perjantaina, kun olin Kampin kauppakeskuksessa vetämässä sitä aivan mieletöntä tanssishowta, kiitos vielä siitä, niin kesken esityksen mun korkokenkä meni rikki. Ja mitä tapahtui? Uskon, että tuskin kukaan edes huomasi, että mä jatkoin sitä showta rohkeasti ja todella reippaasti loppuun asti, koska mä oon siis ihan lapsesta asti ollut erittäin periksi antamaton persoona, ja oon varma nyt, että se on näissä kisoissa mun se suurin voimavara. Että kyllä mä lähden sinne Venäjälle voittamaan, tuon kunnia joka ikiselle meistä suomalaisista ja lisää näkyvyyttä tälle Fennovoiman ja Rosatomin yhteiselle hankkeelle. Että tosi hyvä fiilis. Jee! Eteenpäin mennään ja ensi kertaan! Moi moi!